Ihmisolento etsii kaikkeen ratkaisua. Haluu pois todellisuudest paeta. Kuka mä olen? Mistä löytyy siihen vastaus? Kuka mä olen? Kenellä on siihen vastaukset? Ovet, lukos, avain, hukas, jumis, sisäs. Haluis ulos, vaik miten yrittää unohtaa. Täällä pysyn taas vessiin syvimmään putoaan. Mä kysyn, kuuleeks kukaan, onks tääl ketään? Kuuleeks kukaan, onks tääl ketään? Että jumis tääl ja mun unis nään paratiisin. Mä kysyn, milloin saa niitä kävellä siel. Oon ollut jo liian monta vuotta täällä. Ja tuun hulluks, jos joku ei mä ulos päästä. Mä haluun pois täältä. Päästäkää mut pois. Kuuleeks kukaan, onks tääl? Ja sen mitä täällä aina jahdataan, onko sitä edes olemassakaan? Onko se vaan harhaa ja luulo, minkä mielikuvitus muodostaa? Koittanut on saavuttaa unelmaa, ehkä sitä ikin saa koskettaa. Mut jos saisin yhden vastauksen vaan, niin kaikki ois paikoillaan. Kuuleeks kukaan?